There's few things that you can always see and find from Marimekko design: shape, colors and patterns. Those are basically three things that always has been and will be there. It's timeless, it's simple, but bold at the same time. It's something that no one else does. Marimekko and Finnair, they both have very long history. Finnair is one of the oldest airlines in the world, but they are far from being old-fashioned. They are very modern, they are very genuine, and they are both rapidly growing in the Asian market. So there are many things that we share. And Marimekko actually is a really great add to all this with its long history and wonderful designs and everything. So it's really completing the service design. En ole koskaan aikaisemmin ajatellut lentokonetta niin kuin työasiana. Sillä lailla tämä oli hyvin haastava ja mielenkiintoinen. Yleensä kun menee uuteen maahan, niin se ensimmäinen kontakti sen maan luontoon tulee siitä, kun katsoo lentokoneen ikkunasta. Kone alkaa laskeutua ja näkee siellä kaikenlaista mielenkiintoista. Näissä Maija Isolan kuvioissa on niin kuin minusta niitä Suomen luonnon peruselementtejä. Niin kuin tämmöistä virtaavan veden liikettä, jykeviä, hiljaisia kallioita. Samoin näissä väreissä on hyvin paljon tämmöistä luonnosta otettua, tämmöistä uutta keväistä vihreyttä ja kivien harmaita sävyjä ja veden sinisyyttä. The first thing when you design something to the aircraft interior, to the cabin, is the weight. So everything has to be as light as possible. And the second thing is the space limitations. You have to fit everything in very small space. Koneen sisäpuoli on varmasti rauhallinen, raikas, yksinkertainen ja sellainen, että siellä melkeinpä tuntee ottavansa pienet päiväunet vihreällä aurinkoisella nurmikolla. The collaboration with Marimekko is completing a lot of things. It's a fantastic thing and brings spark to I think everything we do. Yeah, and it takes the design concept to a next level. One of the most important things is that the passenger feels that someone has really thought about him or her in every detail of design. Tämä valinta on erittäin hyvä. Se on hyvän tuulinen, rehevä ja iloinen. Ja niin pitkälle kun pystyn kuvittelemaan, niin mä uskon, että tämä
unikko kukin koristeltu lentokone saa monen ihmisen hymyilemään ja se on minusta hieno tulos. Ja se on se, mitä mä eniten toivon, että näin on.